tervehdys kaikille. Minä olen Blizzard Skogenpalo, tervetuloa Reimanin pariin. Viime kerralla voitettiin Mr. Sax ja odettiin Gong Heightsista Mr. Saxin hullabaloo-levelistä. Kaikki häkit ja hymy huon huulessa tuollakin puolella. Taivaitten soitinmaassa paitsi Allegro Presto ja Bandland, jotka me sitten backtrackkään tämän läpipelun puolen välin aikana. Nimittäin nyt aloitamme uuden maailman nimeltä Picturesity ja Eraser Plains. Kumitasannot, ja niin mulla ei ole aavistustakaan, missä nämä häkit täällä on. Ja siinä on Reimän rakastunut piirroksensa Mona Lisaan, tai Reilisaan. Minä olen taas käynyt hamstraamassa syppispystejä Pink Plant Woodsista, koska edellisessä sessiossa minä satuin tyhjentämään kaikki symppispystini. Tosiaankin Picturesity perustuu siis kaikenlaisiin taidejuttuihin. Täällä on mustetta, kumeja, teroittimia ja tämän paikan nimi on Kumitasangot. Ja täältä löytyy yksi vaikeampia platformingeita, häkkejä, ja tässä me saamme sitten tuta kaiken, mitä olemme oppineet tämän reissun aikana, eli kaikki powerupit tulee nyt tässä maailmassa sitten käyttöön. Täällä on nuppineuloja ja myös lyijykyniä, ja täällä on vähän värikkäämpiä kumeja. Antakaa olla, minä en tehnyt teille yhtään mitään. Ja täällä on vetenä mustetta muuten. Yksi häkki tästä Eraser Plainsista saatu. Mä aion pitää Eraser Plains-jakson nyt tämän pituisena, koska tää on mun mielestä aika pitkä leveli. Ja nyt kun se on pitkä leveli tosiaankin, niin en uskalla väittää, että tässä menisi semmoista, että ehdimme saada tämän edes 20 minuuttiin. Mulle se on ihan ok tämän levelin kanssa, koska tää leveli on semivaikea. Siis tästä asiat vaikeutuu, niin kuin sanottiin. Odotas, mennään nytten tänne. Ja me menemme tänne. Ja otamme nyrkin. Mutta se ei triggeröi mitään. Me juoksemme muuten seinän läpi. Ja tuolta saaton... Hui, mustetta! Saamme täältä tämän... lisää helttiä. Tosiaankin meidän pitäisi hypätä tuonne musteeseen. Tosiaankin jos kuuluu nyt omitusta, ääntä se johtuu siitä, että tässä taustalla on imuri nimittäin. Meikälän piti tässä seiskan ja... No, nyt tuli kuolema. Niin pitiin tässä 7-8 jakson välissä tämmösen pienen parturointiosin, nimittäin meillä leikattiin hiukset äskettäin, niin nyt minun hiuksiani vedetään tuolla imuriin. Vedetään sinne imuriin, niin on se hyvä juttu sinänsä. Nyt mä menetin myöskin kaikki muut powerupit, paitsi itse tässä kohdassa pitää olla ainakin tarkka, koska nyt ei saa tippua mihinkään maailman mustelijajuihin tai mihinkään, nimittäin se on kerrasta peli poikki, jos onnistut kuolemaan. Ja nyt muistaakseni, kun menin tänne, niin täällä oli kohta, missä mun piti jopa mennä takaisin yhteen kohtaan, mikä täältä tulee. Nimittäin tässä on matkan varrella semmonen aukko, mihin mun pitää mulla takaisin, mutta en mä muista, oliko se vielä tässä kohtaa. Herra Jumala, kun niitä virheitä nyt tulee. Menemme läpi tästä näin kameramiehen luokse, herra isä sentään. Tää on pelottava maailma. En tule pitämään tästä yhtään sen takia juuri tämän, ainakin nämä kaikki jaksot Picturesitystä olen valmis pistämään omiksi jaksoiksi, koska minusta tuntuu, että suolalta ei voida välttyä. Tähän rööri meidän pitää tulla takaisin yhdessä vaiheessa, mutta me ei voida vielä tehdä sitä. Ui, ja päästiin turvallisesti. Ja siellä on teroitin, juoksemme tälle puolelle, sinne muodostui se häkki. Nyt me laskeudumme kuolemaan.
meidän pitää käydä triggeröimässä toi uudestaan. Tämän takia myöskin syppis pystyy nyt hamstattu ihan sopivasti, että niitä on nyt sopivasti hamstrailtu ja että voidaan taas kuolla. Tämän takia mä oon valmis pitämään pikturasytyn joka ikisen levelin tässä ja tämän seikkailun aikana omana jaksona, koska ei taivaan isä sentään. Kynät muuten vaihtaa väriä aina kun mä kuolen. Se on kiva juttu. Tämmönen, ettei aina voi katsella niitä samoja kyniä, jotka sinut tapahti, niin sanotusti. Apua. Nyt pitää hypätä huolella. Tänään uudestaan häkki. Sitten uudestaan. Apua. Nyt mä kuolen kohta ja mä saankin kuolla, jos mä saan ton häkin. Miksi tänne ei oo muodostunut noita... Mitä mun täytyy käydä tekemässä, että toi aktivoituu? Pitikö mun vielä tehdä jotain? Nyt on kyllä pakko tarkistaa. Nyt on ohjekirja pakko tarkistaa. Miten toi saadaan tuolta? Ja mun hypätä tänne, että se tulee. Mut joo, Teuvola tässä tilanteessa ei ole mikään maailman ihanin asia. Tässä niinku keskellä sitä, kun yrität suorittaa, niin on joku penteleen neula. Niin pilaamassa kaiken. Katsotaan, kokeillaan nyt uudestaan. Tuhat lukee tuolla. Jos muuten kuulette nuorimman pikkusiskoni itkemän, se johtuu siitä, että hänellä oli äsken todella paha itkukohtaus juuri äsken. Että tuota noin niin... että se oli... Pitääkö mun mennä takaisin? Mennään kokeillaan sitä, että mennään takaisin. Ja sit hypätään tänne. Täällä on P-kirjain. Kiitti vaan siitäkin palkinnosta. Ja sit pitää mennä takaisin vielä, juu. Nyt otetaan toi kohta huolella uusiksi. Holy damn, sieltä se tulee se teroitin. Noin. Onpas trikky hommaa. Kaksi häkkiä saatu ja vasta melkein yli 10 minuuttia menty jo 4 kuolemalla tässä levelissä. Että ei kyllä tule olemaan helppoa. Että saa olla tämän jakson tarkoitus tämä. Miksi aina tämä levy? Miksi nyt alkaa se maailma, jossa Arska tuntee olonsa hyvin hyvin suolaiseksi. Voinko mä päästä alas, please? Mä haluun alees täältä. Noin. Kun piti oikein ruudulle toiselle puolelle mennä. Että selvitään tästä paikasta. Hetkinen. Aistin. Ei! Hyppäsin! Hyppäsin maaliin. Siellä saattoi olla häkki. Mut mä voin tulla takaisin tänne, sillä ei ole mitään väliä. Mut täällä on symppispysti. Se kelpaa aina. Ja murhanhimoiset lyijykynät eri väreineen tulevat ja murhaavat minut kohta. Oliks täällä ylhää mitään, jos mä juoksen tämän läpi? Ei ollut ilmeisesti mitään, paitsi... Tuon nyt saa kummiskin, jos haluaa. Täällä pääsee pienelle
Reimanilla liikenteeseen, mutta sitä Reimania ei vältti sitä nytten. Hetkinen, se piksi ainakin tulee nyt tohon. Joo, se tuli sinne. Muutetaan pieneksi. Ja käydään hakemassa toi häkki tuolta. Voimme hakea tämän jakson päätteeksi vielä tästä levelistä tuon häkin uudestaan. Kolmas häkki, ja varmaan missattiin se yksi sitten jakson lopun kentän loppupuoliskosta. Tai voimme hakea sen sitten uudestaan. Ja siihen tämä jakso numero 8 sitten perustuu periaatteessa. Tämä on tosiaankin nyt viimeinen Reimani ennen mun kevättaukoa. Ja tuota noin niin tämän kevättauon aikana minä en sitten aio tehdä mitään kontentin liittyvää. Että minä aion sitten vaan keskittyä siihen olennaiseen, eli lukemiseen sitten tuon kevään loppumetrit. Tää on surffa ja paistipannua. Oletteko ennen muista nähneet? Voin kertoa, että minä olen. Ja turpaan tuli tässäkin. Minä juoksen teidät kiinni, perkule. Ja uhkaatte vielä, uhittelette vielä olla edessäkin. Kehtaatte. Semmoset sällit suakeli sentään. Sällit tulee paistinpannujen kanssa hillumaan. Ja niitä on jo 3. Jopa 4. Meidän pitää karata. Ei! Mä Reiman, sinä et hyppää maaliin. Tämä ei ole sinun kohtalosi, Reiman. Tästä päästään läpi. Ei! Et oo tosissas! Ihan oikeesti. Tää peli nyt kusettaa mua ihan kympillä. Tää koko peli. Haista. Peli kuule pitkä. Sanooko mikä? No tässä se tulee. Varmistautukaa sulkemaan pienemmät lapset korvanne. Paska. Nimittäin haista paska. Nyt lähti. Nyt lähti Reimanin tie. Ja hänen tiensä on se oikea tie. Juokse Reiman. Se minkään symppis pystin arvoinen se. Saatte turpaa ne kaikki. Niitä on ihan liikaa noita otuksia. Minä pääsen turvaan, vaikka se olisi mun viimeinen teko. Päästäkää pois. Perskulees. Noin. Toinen segmentti Razer Plensistä suoritettu vihdoinkin. Ja tota noin, niin seuraavaksi on segmentti 3. Ja tämä oli kans vähän kinkkinen, muistaakseni. En väärin muista. Saatan muistaa tosi väärin. Tosiaankin siitä on... Mä en ole tähän läpipeluisen mitenkään tuota noin niin... varautunut. Että nytten se on ihan trial and erroria tämä koko homma. Että mä en tiedä... kuin yhden noista... Razer Plensin leveleistä, jonka minä olen harjoitellut, niin tuota noin, niin nyt alkoi taas huudot, joten pausetamme hetkeksi. No niin, nyt me olemme täällä ja nyt me laskeudumme. Nyt oikeastaan portti sulkeutui tuonne toiselle puolelle, koska tuli kynät laskeutuivat sinne. Ja nyt nämä pienet otukset meinasivat nirhata minut. Mutta minä sain 4 häki karkuun ja valtaamaan tuo P-kirjain. Sitä me tarvitsemme. Enemmän kuin uskottekaan. Penkää nyt kuuseen siitä mustat hirviöt. Minä pääsen tästä vielä pakoon, jos haluan. Näin. Valittelen nyt jälleen kerran tuota minun pikkusiskon itkemistä. Hänellä nyt on tällä hetkellä hyvin paha mieli.
ai, nyt tulee tämä kumipomppulinnasysteemi, mistä mä puhuin yhdessä. Näin. Miten täällä on kans jonkinnäköinen häkki. Mutta minä pääsen tuonne ainoastaan vaan sirottimen, eli terottimen avulla. Nyt tosta rööristä pitäisi ampua tuo pallo tuonne noin. Sen jälkeen mennään pallolle. Ja hyppätään. Noin. Siinä on viides häkki. Tästä paikasta. Ja tuota noin, niin vielä yksi puuttuisi. Se nyt vielä puuttuisi. Minä saan symppispystin tästäkin suorituksesta. Mene sinä, suksi sinä kuuseen. Hyppäämme tänne turvaan. Ja otimme turpaamme tuolta mustalta, ei kun siniseltä kaverilta. Lopeta. Nyt saa riittää. Minä olen pieni reimä, mutta minä pystyn kaikkeen. Tuo näyttää silmiltä ihan toi musten läntti tuolla noin. Ja nyt toinen pikkusiskoni yhtyi myöskin mölyrumpaan, jos taustalta kuuluu hänen naurunsa. Oi, pääsemmekö pois täältä? Onko tää taas taikurin ansa? Ei ole taikurin ansa, mutta pienen reimänen on kyllä vaikea edetä. Pakko myöntää. Kyllä tämä tosiaankin tulee olemaan nyt oma jaksonsa tämä Eraser. Eraser Plains. Mutta tuota noin, niin eikä se nyt teitä haittaa. Minua se ei ainakaan haittaa. Minun suunnitelmallisesti se auttaa vaan minua, koska mä oon näin suunnitellutkin. Hetkinen, nyt ei jokin asia täsmää. Voitko mennä takaisin, nimittäin sinua minä tarvitsen. Te muut voitte mennä suksia kuuseen siitä, jos haluatte, mutta minä ainakin hyppään. Ui, sitten vielä kolmas täältä. Yksitellen. Mutta tuo näyttää olevan se, mitä me haluamme. Ui. Reimän, hyppää tuonne, osaat sen. Me emme saa sitä, mutta meidän pitää jatkaa vielä pienenä matkaamista. Tämä ei ole vielä ohi, nimittäin tämän jälkeen tulee bossi. Ja se sitten ei ole hauskaa, jos minulla kysytään. Nimittäin tämän maailman bossi on yksi ärsyttävimpiä ja pitkäveteisempiä matseja, minkä minä olen ikinä eläessäni joutunut taistelemaan pelatessani tätä vaikeata peliä. Ja nyt te saatte, arvon suomalaiset toverini, todistaa sen, kuinka teidän isäntänne tulee siinä pärjäämään. Ja mä voin kertoa teille, että mä en tuu pärjäämään tässä kovin hyvin, jos nyt näin voi sanoa. Mä toivon vielä, että Elkato pysyy kondiksessa. Mä otin damagea just äsken, pitäisikö mulla huolissa, että mä rupean perseilemään liikaa. Menkää kaikki hiiteen. Nyt kaivattais symppis pystiin. For real though. Nyt kaivattais symppis pystiin. Oisko semmonen mitään? Mitä tuolla? Taikuri saa jäädä sinne, se ansaitsee kaikki spikit. Ei sitä, että häntä on mitään vastaa, mutta ei, nyt ei saa tulla mitään. Ei nyt jukalauta! Ei loppumetriä saa kuolla. Enkä mä joudu alkuun. Alkuun, perkule. Se juostaa. Kappas vaan, tuolla ylhäällä on nimittäin häkki. Ja minä tahdon sen. Otan vauhtia ja ponkaisen! Ei! Minä haluan sen. Se on minun. Minä menin avaamaan se. Se on viimeinen häkki. En missannut mitään. Mutta missaan sen, jos en saa sitä. Se on nyt saatava. Geronimo! Yes! Rekyyli! Pelastit! Mutta se oli siinä.
Me olemme saaneet nyt kaikki häkit, mennään takaisin. No niin, täällä ollaan ja hyppy ja se oli siinä. Eraser Plainsin segmentti 3 ohi ja seuraavaksi on itse bossi. Elikkä tervetuloa teatteriin. Esityksen nimenä on tällä kertaa semmonen bossi mitä Viking Mama. Ja Mama on tämän paikan bossi. Hän vaihtelee ensimmäisellä kerralla, kun kohta menee, että hän on viikinkiasussa, mutta vielä pahempi taistelu odottaa meitä tämän maailman lopussa. Viikinkin Maman kanssa on tämmöisiä pidaatteja, joiden kanssa hän sitten pieksee meikäläisen. Ja mulla on 2 helttiä, mitenköhän tämä mahtaa mennä. Ei varmaan hyvin. Juttu on se, että mun ei tarvitse liikkua tästä ruudusta enempää, paitsi nyt tuota noin, niin nyt meikäläinen todennäköisesti tulee tämän kuolen menettämään tämän henkensä tässä. Niin tuota noin, niin pitää lyödä häntä mastoon. Sen jälkeen hän tiputtaa pommeja tää toinen kaveri. Ja pitää varoa, ettei se heitä meitä päähän. Ja kohta kolmannen lyönnin jälkeen hän tulee sitten tuolta koristaan ulos. Ja sen jälkeen hän hyökkää meidän kimppuumme sitten käsikähmässä. Ihan samalla tavalla kuin äskeinen kaveri, mutta hän tuli ja potkas mua. Ei haittaa, koska mulla oli 2 helttiä. 3 heltin voimin pitää voittaa tää. Mielensä toivon, että olisi ollut 5. Mutta tämä koko paikka on siis minun mielestäni taidetta ja teatteria, eli taidetta ja näytelmää koko homma. Esirippu nousee, eka näytös on viikinkinäytös, jossa Reiman on itse sankari tässä taistelussa ja hän voittaa piraatti. Hänen piraattikaverinsa täällä kumppariveneellä, toivottavasti tuo on kumivene. Tuo näyttää olevan kumivene. Ja fight perustuu siihen, että ensin miehistö alas ja sitten itse kapteeni. Ja tuttuun tyyliin miehistö tippuu kapteenin kanssa, tai siis kapteenin kanssa tippuu miehistö. Sä tulee Viking Mama, ja hänellä on tommonen kaulin, josta hän ampuu veitsiä. Ja Viking Mamaa pystyy ainoastaan vahingoittamaan silloin, kun hän lentää. Silloin, kun hän ei osu, niin hän heittelee puukkonsa menemään. Puukot on tässä fightissa ärsyttävä puoli, ja tämä on aika pitkäveteinen ottelu loppujen lopuksi. Veitset siirtyy aina siihen suuntaan, missä olet. Ja viimeisen kohdalla ei tarvi enää pelata, koska se menee aina vähän huonosti. Ja ainoastaan Viking Mamaa voi satuttaa, jos sitten tosiaankin hän leijuu. Ja täältä häntä vastaan pystymme hyökkäämään. Hänen lähellä kannattaisi olla, kun nämä veitset lähtee, koska ne ei koskaan pompi toiseen suuntaan. Ne pomppi aina vaan vasemmalle pois ruudusta. Ja sitten tulee taas veitsiä, ja nyt niitä sitten väistellään taas. Suoraan sanottuna tämä Mama on ehkä siedettävämpi kuin se Mama, mikä kohdataan viimeiseksi. Ja tosiaankin häntä voi vahingoittaa vaan silloin, kun hän pistää noi veitset maahan. Elikkä tässä tapauksessa näin. Ja turpaa vaan. Ja pomppii tosiaankin vasemmalle, että aina Maman eteen laskeudu mieluummin, että se mieluummin, jos haluat näin tehdä. Ja sitten taas ilmasta damagea, koska Mama on niin kiltti ja tänään halutaan damagea. Oho, viimeisessä vaiheessa hän heittelee näitä puukkoja ympäriinsä ja silloin kannattaa lähteä Reimanin kanssa siihen suuntaan, mihin tosiaankin viimeisessä vaiheessa hän sitten heittää niitä sitten kimppuun tosiaankin, että silloin pitää mennä kyykkyyn. Toivottavasti silloin ei oteta mitään vahinkoa. Vielä 1 kerta pitää häntä lyödä. Ja meillä on 2 helttiä. Tässä voi tapahtua ihan mitä vaan, mutta toivottavasti teemme hyvin. Nyt hän ottaa taas tämän vaiheen, missä hän heittää. Tosiaankin tässä vaiheessa häntä ei pysty vahingoittamaan, vaan silloin kun me hyppäämme tosiaankin hänen päällensä, niin silloin voimme häntä vahingoittaa. Ja se peli oli siinä. Noin. Se oli siinä, arvon ihmiset. Ja me emme voi, otammeko me muuten vahinkoa noista? Otetaan. Se oli pakko testata. Mut joo, Viking Mama on hoidettu ja Eraser Plains oli siinä. Se meni sopivasti yli 20 minuuttia failit päälle lukien. Ja Eraser Plainsista on kerätty kaikki. Ja ensi kerralla jaksossa 9 tosiaankin meikäläisen kevättauon jälkeen, kun meikäläinen tulee takaisin toukokuussa, jolloin tosiaankin siis lataussysteemi on poissa käytöstä, kunnes sitten tulee kesäkuu, jolloin meikäläinen voi palata sitten latausaikataulusysteemin pariin. Ja tota noin, niin ensi kerralla lähdetään semmoisen paikkaan kuin Pencil Pentathlon, eli
Kynien kuusinottelu olisiko ollut. Joo. Kynien kuusinottelu on seuraava kerran tehtävä, minkä me menemme kohtaamaan. Picture City, vaikea paikka aloitettu, mutta meidän pitää kestää se. Ja menemme seuraavalle passwordille, mikä on tässä sitten lähistöllämme, ja se on tämän näköinen. Tosiaankin ensi kerralla jaksossa 9 Pencil Pentathlonia jatketaan Picture City eteenpäin. Näemme sitten toukokuussa seuraavien Reimanien parissa, koska toukokuussa me tuhoamme Reimania eteenpäin. Muun Dragonin ja Odysseyn kanssa, joten me nähdään toukokuussa seuraavan kerran tuossa muun puolesta. Mor, Jens!